No, mitä sä nyt sinä niin kauhean innokkaasti luvaksit? No, mä rupesin ihan huvikseni kertaan tätä autokoulun monistetta. Ai, se on kuule tosi hyvä juttu se. On tosia. Ja mitä kohtaa sä lähinnä niin tutkit siinä? Auton rakennetta ja lähinnä niin auton moottorin toimintaa. Just. Se on kuule hirveän tärkeää nimenomaan se auton moottori. Kato lähinnä sen takia, että mitä paremmin siis niin tuntee auton rakenteen, niin sen helpompi auton on suorastaan ajaa. Ja mikä vielä tärkeämpi on se, kato, että jos tuntee auton moottorin, niin tietää, miten sitä moottoria pitää huoltaa. Siis sitä, mitä se... Mitä ainetta se moottori kulloinkin kaipaa ja sillä tavalla. Joo, niin, no niin se tietysti on. Joo, on, on. No, joko sulla on, alkaa olla selvä niin kuin tämä auton moottorin pääperiaate? On, ja kaikki yksityiskohdatkin on selvillä. Ai no, se on kuule tosi hienoa se. Niin, nyt mulla on enää kuin oikeastaan yksi juttu, joka on vähän epäselvä tässä auton moottorissa. Yksi juttu vaan epäselvä? No se ei ole kuule todellakaan paljon, se on niin kauhean paljon eri juttuja. Ja mikä se mahtaa olla se epäselvä kohta? No se on se, että mikä ihme se oikein on, joka saa sen auton moottorin pyörimään silleen? Aha, että siis, että niin kuin semmonen kohta on vaan epäselvä, että mikä niin kuin saa sen pyörimään. Siis semmonen pikku yksityisjuttu vaan, että mikä sitä moottoria niin kuin pyörittää, niinkö? Niin. Just joo, no ei sillä ole kuule kovin paljon epäselvää sitten ollut. No ei, mutta se johtuu siitä, että mä oon todella huolellisesti lukenut tätä monistetta. Just, no minäpäs kuulen nyt selvitän kuule sulle, miksi se auton moottori pyörii. Katsopas nyt. Se pyörii siksi, kun siellä moottorissa on bensiiniä, joka palaa. Ai jaha. Siis palaatko se ihan niinku tulessa? Kyllä. Kato, kun kipinä sytyttää sen, niin se saa auton moottorin se palaaminen pyörimään. Älä nyt höpsi, iso mies. Siis miten niin höpsi? No jos joku palaa, niin eihän se nyt saa vielä mitään pyörimään. No kun sattuu saamaan. Ai jaha, no siinä tapauksessa meidän alakerrassa käy hirveä pauke koko ajan. Siis miten niin? No minä panin saunan uuniin tuleen. Ja jos se tuli saa nyt sitten pyörimään, siellähän se kiuos heittää volttia koko ajan. Kuule, kun nyt sattuu olemaan kyse auton moottorista eikä mistään saunan kiukaasta. Aivan. Luuletko sinä, että tuli tietää, missä se palaa? Et siis tuliko ajattelet, että ahaa, nyt sitä paletaan moottorissa, että pannaanpas moottori pyörimään ja nyt sitä paletaan kiukaassa, että eipäs panna kiuasta pyörimään, ettei lennä kaikki puut ulos. Niin. Just joo. Näinhän se on. Näinhän se on ainakin meidän perheautossa. Aivan. Ja sitten olisi kuule vielä yksi toinen vähän epäselvä juttu, että mikä se on se semmonen se kuulalaakeri? Ai kuulalaakeri vai? Niin. Kuule, mahtaako sitä kuulalaakeria edes kannattaa ryhtyä sulle selvittämään? No totta kai kannattaa. Keskustelemalla ne asiat selviää. Keskustelemalla ne asiat selviää, niin kuin nyt selvisi tämänkin moottorin palaamisilmiö. Näin on. Jos ei oltaisi keskusteltu, niin sekin asia olisi sulle vielä epäselvä. Joo. No hyvä on. Kuule, hyvä on. Minä nyt kerron sulle vielä senkin, mikä on kuulalaakeri. Katsopas, on olemassa kahta eri lajia kitkaa. Toinen kitka on pyörimiskitka ja toinen kitka on semmoinen liukumis- eli laahauskitka, ymmärsitkö? Joo. Hyvä. No, nyt jos pyörän ja akselin välissä on pelkkää laahauskitkaa, niin se laahauskitka on niin tahme, että kuule se pyörä ei tohon pyöriä ei sitten millään. Mutta kun tähän pyörän ja akselin väliin laitetaan kuulalaakeri ja siinä kuulalaakerissa on semmoisia pienen pieniä palloja, niin nämä pallot muuttavat tämän laahauskitkan pyörimiskitkaksi. Ja sen jälkeen, kun se pyörä pyörii niin kevyesti, että mitään määrää. Ai palloja? Niin. Ja ne pallot muuttaa sen laahauskitkan pyörimiskitkaksi. Just, hyvä. Joo, ja siis kuulalaakeri on niin kuin pallonivel. Siis mikä hemmetin pallonivel? No pallonivel, mutta ihmisellähän se toimii niin kuin päinvastoin. Siis miten niin ihmisellä? No esimerkiksi ihmisen polvessa tässä, niin tässä on pallonivel. Joo, nyt mä ymmärrän, mikä on kuulalaakeri. Siis, kun ihminen on nuori, niin sen polvessa olevaan pallonivelen pallo on pyöreä. Ja siksi, kato, ihminen pystyy liikkumaan tällä tavalla kepeästi näin. Mut sitten, kun ihminen vanhenee ja pallo kuluu, niin se muuttuu laahauskitkaksi. Sit ihminen alkaa niinku laahustaa tällä tavalla näin. Siin se on. Nyt mä ymmärrän, mikä on kuulalaakeri. Joo, kyllä. Täytyy sanoa, että kuule,
Nyt kun enää niin kuin pari kohtaa, pari pikkukohtaa tarkistat vaan, niin kyllä sulle auton moottori ihan täysin selvä. No näin mäkin ajattelin. Pari tarkastusta vielä, niin tässä se on sitten. Just.